Ja semmonen pieni juttu, että viime vuonna tähän aikaan niin Tommi Tabermanin piti olla tässä rapuristeilyllä mukana. Mutta sairastustua joutui sen perumaan ja meillä oli sitten Erkku Salminen täällä viime vuonna. Hänen sitten suuraajanaan ja kaikkien tietää sitten kuinka vakava sairaus Tommi Tabermanilla sitten paljastui. Elikkä otetaanpa Tommi Tabermanin runo, joka ainakin sanojen puolesta niin uskon, että on tehty varmasti naisille. Tänään kaikille syntymäpäivän sankareille. Tiidylle minä sinut teisin, se on vaivalloisten taivaaleiden takana. Tiidylle minä sinut veisin, me tulisimme perille. Näyttäisin kukat jarkoon, mutta en sanoisi kuin. Kaunis, niin kaunis, oi kaunis. Kaunis, niin kaunis, oi kaunis. Näyttäisin kirkkaan lähteen. Liitylle minä sinut veisin, katselisin siellä sinua. Kuin ruohoa kukkia. Kaunis, niin kaunis. Oi, vielä ne poimista. Mä en tätä muista, miten tää tapahtuu. Ei auta.